Okay, folks. Täältä tulee herra huonekalukauppias, mööbelikauppias. Kehätiellä kaupungin ulkopuolella, parkkipaikka ja sen takana peltihalli. Autoja tulee ja menee. Enimmäkseen farkkuja ja pakuja. Tavaraa roudataan ulos hallista. Kyytyväisiä ilmeitä. Päivän päättyessä herra huonekalukauppias laskee kassan ja viheltelee. Herra Halme, asiakaspalvelija, hyville asiakkaille hartsavaan. Hän tietää, mitä kansa haluaa. Möbeleitä siis seuraavaan. Sohvia, sänkyjä, pöytiä. Vuoteita ja tyynlinoja.